Näin opiskelun alkuvaiheessa lienee paikallaan muistuttaa kurssien suorittamisen tärkeydestä. Monille opiskelijoille aikataulussa valmistuminen on osoittautunut mahdottomaksi erinäisten syiden johdosta. Haastateltavani haluaa asian arkaluontoisuudesta johtuen esiintyä nimettömänä. Kauanko opiskelusi ovat kestäneet? No, tässä on nyt 5. vuosi käynnissä, että niin kuin ensimmäinen ylimääräinen vuosi. No, montako kurssia sinulta on jäänyt suorittamatta? No, kyllähän niitä kursseja kaiken kaikkiaan on jäänyt suorittamatta, että viime vuonna tuli jo aika lailla käytyä noita rästikursseja. Tämä vuosikin on kyllä aivan täyteen tuupattu, ettei tarvitse kyllä iltaisin miettiä, että mitä sitä tekee. Minkälaisia syitä löytäisit tämän uudelleen suorittamisen takaa? No siis monella opiskelijallahan on se, että jos ne ei halua ottaa opintolainaa, niin ne käy myös töissä opintojen ohessa, mikä sitten heillä aiheuttaa tämän heidän opiskeluiden venymisen itsellä. Sitten on tämä toinen yleinen syy, että kaljan hammasta on vähän liikaa kolottanut ja pilejalka on vipaattanut siihen tyyliin, että sitä ei ole koulussa paljon kerinyt olla. No, mitenkäs tämä Tornion turmiollinen yöelämä sitten on? Mille se on maistunut? Kyllähän Tornion yöelämä on se on julma ja turmeltunut, mutta sen verran täytyy kyllä sanoa niin tulevillekin opiskelijoille, että järjen ääntä ei kannata myöskään kuunnella siellä baarissa, että sinne kannattaa lähteä niin avoimin mieli ja sillä sopivassa mielentilassa, että siis järki ja moraali kannattaa jättää kotiin. Entäs jos tällaisia tilanteita nyt sitten pääsee käymään, eli illalla venähtää hieman pitkään ja aamulla koulussa täytyisi suoriutua, niin millaisia vinkkejä sinulla olisi antaa meille aloitteleville alko-medianomeille? No semmoinen on hyväksi toettu, että jos ilta venähtää pitkäksi ja näin, niin ei se nyt niin suuri synti tai paha teko nyt ole, että sinne kouluun lähtee vielä, että vanha viina haisee tai ehkä jopa aivan tuorekin, että joillakin kursseilla se on jopa suotavaa, että siellä on hieman maistissa. Kiitoksia.